kuski heitti mut tän duuni pihalle ja nyt menee Evo tosta huollon puolelle. Katsotaan myöhemmin sitten, että mitä siinä oli sitten vikana. Oliko se laturi? Sainkin sit sopivasti tehty sen viime kertaisen videon nyt loppuun ja julkaistu sen. Nyt itse hommien pariin mä rupeen kuvailemaan autoisken nettiin ja sitä rataa. Ja käyn hakee kilvet siihen 204 Crowniin, se musta mikä meni. Sit se luovutus on tänään. Ja sitten kaikkea muutakin mitä tässä päivän mittaa tulee. Tänään saapui Crowni tonne Hankoon. Varmaan toi kuljetus tulee ensi viikon alkupuolelle. Että se toimitetaan meille talolle, duunipaikalle. Ja tuolla näkyy Vanteet. Mä heitän ne sitten kyytiin tosta. Huomenna vien siis Autotekille, akutilas mulle renkaat, niin leivotaan renkaat sinne päälle. Sitten kun se auto tulee, niin saadaan heti ne sinne alle. Otin duunista ton Velfairin mukaan, että siihen saa sitten noi vanteet hyvin kyllä sisälle laitettua. Tosta nakkaan noi keskirivipenkit eteenpäin ja tossa on noi viimeisen rivipenkit ylhäällä. Saan tähän sitten nätisti ne kaikki. Nyt on ne kaikki kyydissä. Nyt mä oon aamun väsännyt tässä Breviksen kanssa. Pyöräkotelo on kaikki aika lailla tehty. Mä oon laittanut sitten noi lokarit tosta paikalle ja sit kun niitä lähtee kittaamaan, niin saa parhaiten haettua se muodon. Sit konehuoneen puolelta mä oon vetänyt ne massat tonne ja värit päälle ja laittanut aika lailla silleen nippuun. Pitää vielä valojen liittimet vetää uudestaan. Vähän paremmat sinne. Sit kun kello tulee siihen 9 paikkeelle, mä vien sitten ne vanteet Autotekille, siellä renkaat päällä. Varmaan ennen sitä vien sen Alphardin leimalle. Katsotaan mitä sieltä leimalta löytyy, onks mitään ihmeellistä. Jos ei mitään ihmeellistä, niin sit tänään saa siihen vielä kilvet. Äijät ottaa nyt homma haltuun. Mä jätän ton auton tonne ja saa sitten leipoon ne renkaat päälle. Mä tuun hakee sitten, kun me saa ilmoituksen, että ne on valmiina. 3 rengasta oli jo eilen tullu ja 1 tulee tänään, niin saadaan sitten ne valmiiksi. Sit nappasin Alphardin avaimet ja nyt mä menen leimalle sen kanssa. Alphardi nyt tiputettu. Mä otan tän GS430 tästä. Tää on myyty ja saadaan tää asiakkaille tänään luovutettu. On kyllä piru hieno kokonaisuus. Toi väri on kyllä makea ja sitten noin 20 tossa alla ja alustasarja, niin tosi hieno peli on. Nyt mennään tuolla BB:llä hakee Velfairin Autotekiltä. Karo heittää mut sinne. Siinä on vanteet vielä tasapainotusta vaille. Näyttää hyvät kyllä renkaan suhde vanteeseen. Hetki siinä menee vielä noiden vanteiden kanssa. Mä käyn nyt leimalla hakee se Alphardi ja katsotaan, että onko siinä mitään ihmeellistä. Karo ottaa sitten Velfairin ja noin mun vanteet tonne talolle päin. BB:stä löytyy ihan HKS:n putki, tai siis vaimen, niin en tiedä mihin asti on vedetty, mutta... Alphardi on nyt moitteettomasti katsastettu ja siis ensirekisteröinti on tehty ja nyt mä haen tänään siihen sitten Suomen kilvet kiinni. Tosiaan nyt faija ajatteli, että se myy sen bemarin pois ja ottaisi tämmösen tila-auton tilalle.
selkeä homma. Ottais tämmösen tila-auton tilalle tommosia reissuja, jos vetää kesällä tai milloin vetääkään, on niinku oikeesti sitä tilaa, niin tää on tosi monipuolinen auto. Ja mä tuun näyttää tän varmasti teille tässä ihan jossain vaiheessa. En tiedä tuleeks nyt ihan tällä videolla, mutta jossain vaiheessa mä esittelen tän auton teille. Mä lähden tästä nyt takas tonne talolle päin ja meen täyttelemään papereita ja haen sitten rekisterikilvet tähän autoon. Siinä on nyt vanteet nätissä rivissä ja odotetaan vaan, että saadaan ne sitten alle. No niin, Daihatsu. Tarjoppas mulle hyvät kyydit Hyvinkäälle ja takas. Saa nähdä mitä tästä tulee. Tää voi olla ihan mielenkiintoinen kokemus. Niinku ihan oikeesti, että motorilla tämmösellä mittari on 140 asti. Eli toivon mukaan pitäisi ihan motorivauhtiin päästäkin. Mutta testataan. Tässä motorilla nyt on ajellut sitä 100-110 tässä ruuhka-aikaa. Täällä on siis paljon autoja ja ne ei pysty vetämään sitä 120 oikein kunnolla. Ja pakko sanoa, ettei tää nyt mikään ihmeempi vielä sen suhteen ole, että tää niinku heiluisi kauheasti, että tuuli veisi sivulle tai ylipäätänsä olisi liikaa melua. Tää niinku kaikki puoli ihan hauska lelu. Mä ainakin väittäisin, että hyvin kuljettaa niinku ihan käyttöauto virkaa, vaikka olisi sitä moottoritien ajoa. Eli ei ole mitenkään ihmeempi kuin mikään muukaan auto. Kierrokset nyt käy vähän korkeammalla, 120 vauhtia, niin siinä 4 tonnin pintaa. Niin Mä itse yllätyin, että miten ketterä peli tämmönen kuin on. Mä oon koht Hyvinkäällä ja mulla ei oo kyllä mitään niinku paha sanottavaa tästä autosta. Et tää on niinku kaikki puolin mukava. Alusta voisi olla vähän jämäkämpi, et nyt se vähän löysähkö olla niinku alkuperäinen alustasarja alla. Et ite tykkään enemmän kuin on matalampi ja sitä jäykempi alusta. Koomista kun lajella täällä, kun kaikki jotka menee ohi, niin on otsa ikkunassa kiinni ja tsekkaa, että mikä ihmeen kielsi tää on. Tää on tämmönen pieni auto ja muistuttaa mopoautoa, mutta tää on ihan 4 henkilölle rekisteröity ja ihan henkilöauto on. Siinä mielessä varmaan hauska ja erikoinen näky on kyllä tien päällä. Oli paha kyydit. Kyllä mä sanoin, että seuraavaksi mä aion ottaa testiin sen EcoSportin, mikä meillä on siellä tontilla vielä, niin saa vähän vertailukohdata, että miten ne eroo toinen toisistaan. Tää oli kyllä kaikki puolin ihan mukava peli. Tänään uusi päivä, tänään lauantai. Mä seuraavaksi imuroin tän auton, pesen tän auton ja sit mä luovutan sen mun faijalle. Se tulee hakemaan sen tänään tosta. Makeet, kyllä makeet, tosi makea juttu. Mä oon aina halunnut, että mun porukoilla olisi kans joku japskiauto. Ja nyt niillä on. Mä en olis uskonut, että niiden pää olisi kääntynyt siihen, että ne haluis. Mulla on ollut niinku 6 tai 7 vuoden aikana niinku JDM-autoja monia. Ja ne on nähnyt sitä touhua, mitä mä oon näiden kanssa tehnyt ja tälleen. Niin tosi siisti juttu, että nyt niilläkin on oma ensimmäinen JDM-auto. Mut mä rupeen nyt puuhastelemaan sen parissa ja sitten tänään myös luovutan tän vihreän BB, mikä tässä on. Tää on tosi makea värinen. Mulla on itellä ollut sama värinen joskus nelikkona. Tää on etuveto 1.5. Tosi hienolla kokonaisuudella. Sen luovuton ja tänään on sateinen päivä. Katsotaan mitä täältä tulee tänään tapahtuu. Viime viikolla oli kans sateinen päivä. Oli aika hiljasta siinä mielessä. No niin, nyt siinä on onnellinen uusi omistaja. Ensimmäinen JDM-auto alla. Mitkä on fiilikset? Hyvä fiilis. Siitä lähtee. On kyllä makea kokonaisuus. Jos jotakin kiinnostaa tämmönen E46-330 neliveto bensakoneella, niin laita mulle viestiä, niin siinä olisi niinku oikeasti hyväkuntoinen semmonen. Ollut 11 vuotta mun faija omistuksessa. Siinä on V6-3-litrainen mylly. Joo, tässä oli tänään tosiaan aika kiireinen päivä. Täällä oli valehtelematta joku yli 10 asiakasryhmää, jotka kävi. Oli koeajoja, joutui koko ajan kaivaa autoa, koko ajan juoksemaan. Niinku 4 tuntia meni ihan näin. Ei ehtinyt kertaakaan niinku tietokoneella katsoa, onko tullut niinku sähköpostiviestejä tai mitään muuta. Et oli niinku meno päällä koko ajan. Tuli varmaan viimeistä kertaa nyt nurmikko ajettu tänä vuonna. Ja tosiaan tuolla taustalla on vielä keskeneräinen toi varastorakennus mulla. Mun pitää sinne vielä noin räystäslaudutukset tehdä. Kaikki kulmalaudat ja ovien kehyslaudat. Mun pitää hommaa ne laudat jostain. En tiedä millä mä haen, mistä tilaan. Pitää katsoa, mitä kustantaa, jos tilaa suoraan kotiovelle. Ja sit ennen tätä talvea nyt saada se sitten maaliin asti. Viime vuonna mä aloitin tekee ja itse tehnyt on kokonaan tonne
tonne pihalle ja kun naapurikki varmaan kattoo jo, että tää jää ja jaksa tehdä sitä loppuun asti, niin yritän saada sen tässä syksyllä valmiiksi. Rupes tää setti ole aika lailla pulkassa. Ensi videolla sit nähdään, kun tulee inkanautu sieltä Japanista, mikä tilattiin, niin se Toyota Crowni. Tsekataan sitä sitten lähempänä, kun se on käsissään. Palataan sen suhteen. Mä kiitän, kun otan tämänkin videon ja me palataan taas ensi kerrallaan. Se on tältä erää. Morjes!